lähdetään käymään näitä sairaalatietoja ja näitä rakenneindikaattoreita vähän enemmän läpi. Tämä on se sairaalalomake, se kolmisivuinen lomake. Ne, kenellä on lomakkeet edessä, niin seuratkaa ihmeessä sieltä. Eli tässä on tämä ensimmäinen sivu, joka koskettaa käsikirjan sivuja 8-10. Käydään sitä vähän tarkemmin läpi. Niin näistä sairaalan tunnuksista käytetään mielellään niitä virallisia koodeja, niitä TOPI-tunnuksia, jolloin me pystytään yhdistelemään näitä sairaaloita. Ja teidän työtä helpottaaksenne ollaan tänne meidän yhteistyötilaan, eli Extranettiin, tehty jo listaus näistä TOPI-koodeista. Joten näette sieltä teidän organisaation erilaisia TOPI-koodeja. Jos siellä on jotain semmoisia puutoksia tai muutoksia, mitä te haluatte käydä meidän kanssa läpi, niin ilmoittakaa ihmeessä, mutta se hiukan helpottaa, että kun saatte sieltä poimittua ne. Noista akuuttivuodepaikoista ja tehohoitopaikoista toivotaan sitä nykytilaa ja erityisesti se, että sitä arviota, mikä on joko tutkimuksen kautta tuleva, jos te keräätte siellä osastolomakkeella osastokohdittain, tai sitten, että mikä on se virallinen, mitä teidän organisaatio on ilmoittanut ulospäin. Eli tässä on näitä eri vaihtoehtoja, että miten te raette ja rakennatte nämä luvut. Ja teho-osastot ollaan määritelty sillä tavalla, miten tehohoitoyhdistys on ne luetellut, ja myös sekin listaus löytyy sieltä yhteistyötilasta. Joo. Siihen lisännyt periaatteessa tuohon teho-osastoon, niin todella niin kuin sanottu, niin jos te muistatte aikaisemmin prevalenseista, niin me on puhuttu siitä, että se olisi se, että on respiraattorihoitomahdollisuus. No, tämähän on sellainen, että se mahdollisuus on monessa niin kuin teho-osaston ulkopuolellakin erilaisissa valvonnoissa. Eli ei pidettäisi nyt sitä kriteeriä, vaan meillä olisi tosiaan niin kuin sanottu, niin nämä viralliset teho-osastot, jotka niin kuin tavallaan Suomessa on, että se olisi se, niin kuin se pääkriteeri. Mutta sitten periaatteessa, niin kuin sanottu, niin meillä on sitten valvontoja. Et mun mielestä mä niin kuin tykkäisin, että periaatteessa infektiolääkärin kanssa, joka konsultoi teholla, niin hänen kanssa voi periaatteessa neuvotella niistä valvonnoista. Et jos ne valvonnat on sellaisia tai siellä valvonnassa on sellaisia paikkoja, joissa pystytään hoitamaan tämmöistä monielinvauriopotilasta. Eli ei vaan pelkästään se respiraattorikriteeri, vaan todella niin kuin sanottu, niin monielinvauriopotilasta, niin sellaiset paikat voisit lukea myös niin kuin tavallaan teho-osastopaikoiksi. Mutta niin kuin sanottu, niin kaikki sydänvalvonnat, kaikki valvontapaikat ei missään nimessä, mä en luokittelisi niitä tehoiksi, vaan pitäisin kiinni siitä yleisestä listasta, mutta sitä voi täydentää neuvottelemalla sitten, jos katsoo, että tosiaan kun sanottu, niin joku valvonta hoitaa niin vaikeasti sairaita potilaita, ja mä ymmärsin ainakin Meilahden kohdalla on näin päivystysosastolla joku huone ja niin edelleen. Onko tähän liittyvää kysymystä? Mä luulen, että tämä pitää sairaalakohtaisesti ratkaista. Ja ainoa kysymys, mikä siihen tuli, oli se, että tähän tehohoitopaikkaan laitetaan aikuisten, lasten ja nikut. Eli esimerkiksi sellaisissa pienemmissä sairaaloissa, missä voi olla nikupaikkoja yksi vuodepaikka, niin tähän laitetaan se yksi vuodepaikka. Et ei välttämättä tarvitse olla koko osastoa, jossa hoidetaan, että se myös tulee huomioida. Ja me tietenkin toivotaan mielellään, että näistä tutkimuksen otetuista vuodepaikoista kaikki on mukana. Et tokihan niitä voidaan rajata, mutta mahdollisimman mukana laaja-alaisesti, että silloin me saadaan sellaiset luvut, jotka kuvaa sitä tutkimusta ja toimintaa vähän paremmin. Tämän ensimmäisen sivun vielä tätä laidan alaosaa lähdettäisiin tarkastelemaan, niin me ollaan tänne nyt teille huomioitu jo esimerkiksi, että kun käytetään tätä sairaalakokonaisuuden tunnusta, niin tähän voi määritellä, mikä se on, että onko se sitten yliopistosairaala tai esimerkiksi Helsingin kaupunki HEL, jossa on monta eri sairaalaa, että koostuu se kokonaisuus. Ja tämä on vähän niin kuin ajateltu, että tämä helpottaa teidän vastausten sitten kokoamista ja saamista. Ja nämä punaisella olevat tiedot täytetään mikäli tarpeen. Eli jos niihin on jo vastattu aiemmin, niin silloin sitä ei tarvitse täyttää. Esimerkiksi just nämä vuodepaikat, akuuttivuodepaikkojen lukumäärä. Mutta että jos se on irrallinen kokonaisuus tai isompi kokonaisuus, niin silloin sitten voidaan erikseen ne täyttää vielä.
Tästä lomakkeesta voisin ehkä antaa semmoisen vinkin, että tuolla kun täytetään näitä tietoja, niin mielellään hoitojakson hoitopäivän osalta käsihuhteeseen liittyen niin täytetään vuoden 2015 tietoja, koska meillä on silloin se koko vuoden tieto tai teillä on käytössä se. Ja siihen merkataan sitten, että koskeeko se tieto koko sairaalaa, kaikkia osastoja, vai oletteko te mahdollisesti saaneet ne tiedot tutkimusosastoittain? Eli semmoisessa tilanteessa, jos sairaalasta kaikki osastot eivät osallistu tutkimukseen, niin tällöin voidaan tämä tutkimusosastoittain ilmoittaa se tieto, jolloin me osataan yhdistää se siihen oikeaan nimittäjään. Ja oikeastaan tästä veriviljelystä ja Clostridium difficile -näytetutkimusten määristä, niin tässäkin taas mielellään vuoden 2015 tietoja ja erikseen merkataan, onko se tieto, mitä te annatte meille, koskeeko se koko sairaalaa, koko organisaatiota vai pelkästään niitä osastoja, jotka osallistuu tutkimukseen. Joissain organisaatiossa ei ole tieto käytettävissä muuta kuin sen osalta, mitä koko organisaatiossa on otettu, niin silloin tässä on hyvä merkata se kaikki sairaalat. Ympäröiminen on oikein hyvä sillä tavalla, että se selkeästi näkyy, että me osaamme, että me ei oikeastaan tallentaja osaa sen oikein merkata. Hygieniahoitajien ja näiden infektiolääkärien lukumäärästä toivotaan sitä nykytilannetta. Eli sen hetkinen tilanne, mitä silloin prevalenssitutkimusta tehtäessä on käytettävissä. Ja tästä hygieniahoitajamääritelmästä vielä haluaisin muistuttaa, että se on sairaanhoitaja, joka on saanut erikoiskoulutuksen ja vastaa siitä käytännön toiminnasta, torjunnasta, koulutuksesta ja seurannasta. Eli sillä ei haeta linkkihoitajien, hygieniayhdyshenkilöiden ja näiden lukumäärää, vaan puhtaasti sitä hygieniahoitajan lukumäärää ja koko päivä se lasketaan. Ja tästähän meillä on sitten niitä laskuharjoituksia, että miten näitä lukumääriä lasketaan. Mikrobilääkekäytön ohjauksesta ihan sama juttu, eli mielellään sitten se nykytilanne. Ja tässä tulee huomioida se, että joissain tilanteissa sitä löytyy, mutta jos se on se infektio lääkäri, joka tekee myös tätä toimintaa, niin silloin se resurssi on pois sieltä infektiolääkäreiden kokopäivätoimisesta määrästä. Mutta tästäkin on se laskuharjoitus, ja Outilla on tähän kommentti. Ei oikeastaan vielä, mutta katsotaan kysymykset sitten periaatteessa tänne ensimmäisen. Hyvä. Eli jatketaan eteenpäin. Sairaanhoitajien ja hoitoapulaisten lukumäärää taaskin toivotaan nykytilannetta, ja tämä olisi kohtuullisen helppoa sillä osastolomakkeella, joka teille organisaatioihin jää, niin kerätä, koska silloin te saatte tietää, että mikä on se henkilökunnan, hoitohenkilökunnan lukumäärä sillä hetkellä. Ja näistä sairaanhoitajien ja hoitoapulaisten lukumäärästä haluan painottaa, että opiskelijoita, jotka ovat harjoittelussa, heitä ei lasketa näihin ammattiryhmiin, mutta jos opiskelija tekee palkkatyötä ja toimii sijaisena, niin silloin hän on henkilökuntaan kuuluva ja hänet lasketaan. Ja tästäkin on sitten esimerkki noissa harjoituksissa. Sama koskee teho-osastoa, eli teho-osastoille laitetaan erikseen ja nehän sisältyvät tuonne kokopäivätoimisiin sairaanhoitajiin kautta hoitoapulaisiin. Ilmaeristyshuoneiden lukumäärä, niin ilmaeristyshuoneella tarkoitetaan selkeästi sellaista huonetta, missä on sulku ja siinä on negatiivisesti paineistettu huone. Ja näiden lukumäärä. Ja tämäkin tieto ehkä helpoiten saadaan silloin, kun keräätte niitä osastokohtaisia lomakkeen kautta niitä tietoja. Sitten Outi. Niin, mä oikeastaan ajattelen, että pidetään tässä nyt pieni kyselytauko, kun on tämä tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä ensimmäinen sairaalalomake käyty läpi. Eli sen verran ehkä voitaisiin sanoa periaatteessa tästä tähän. Tutkitut ja kaikki, niin periaatteessa niin kuin sanottu, niin jos ne on samat, niin ei tarvitse laittaa mitään merkintää. Laitatte vaan sen luvun, mikä se on. Jos se on sitten vaan tutkitut, niin silloin periaatteessa laitatte, vaikka viivaatte yli ton kaikki, jos se koskee vaan tutkittuja. Ole hyvä. Ketä nämä hoitoapulaiset?
perushoitajat, lähihoitajat, eli kaikki potilastyöhön osallistuvat. Perushoitoon osallistuvat. Eli ei esimerkiksi laitoshuoltajat eikä fysioterapeutit, jotka käy siellä osastolla jotain tekemässä. Osastolla potilashoitotyöhön osallistuvat. Ole hyvä, Kirsi. Joo, Kirsi Skukberg Jorvista, infektiolääkäri. Tuohan on hirveän vaikea kysymys, toi hoitajakysymys. Tuossa ainakin silloin, kun me ollaan tehty näitä rokotuskattavuustutkimuksia, Eeva Ruotsalainenhan silloin niitä teki, niin toi oli ihan yllättävän vaikea. Esimerkiksi jo lähtien siitä, että lasketaanko ne, joilla on niin kuin toimi, tai sitten ne, jotka on töissä. Ja tuommoisia niin kuin lukuja ei ole rakennuskohtaisesti nykyään ainakaan HYKSissä, että... No me tätä, niin kuin sanottu, niin täällä on, me on tiedetään, että tämä on varmastikin yksi kimurantempia, mutta että, niin kuin sanottu, niin osastohoitajan kautta ehkä voitaisiin tavallaan saada näitä tietoja. Ja tämä on, ne on ne palkalliset henkilöt, joita siellä tavallaan työlistoilla on. Et mä luulen, että tosiaan niin kuin sanottu, niin jos ei tätä tietoa saada, niin se jätetään tyhjäksi. Ole hyvä. Juha Suonen HYKSistä. Koko päivästä mikrobilääkekäytöohjausta, niin se ilmeisesti tarkoittaisi sit jotain niin kuin farmaseutteja tai jotakin lääkäri, joka olisi niin kuin pelkästään antibiotic stewardship hommissa, että varmaan nolla HYKSissä. No meillä tulee tästä periaatteessa pieni harjoitus, mutta tämä koskee myös tätä infektiolääkäriyttä, koska periaatteessa niin kuin sanottu, niin iso osa infektiolääkäristä hän tekee periaatteessa niin kuin kliinistä potilastyötä, ja sitähän ei lasketa periaatteessa infektion torjuntaan ja sairaalan hygieniaan. Eli siinä katsotaan periaatteessa, että tässä voisi katsoa tavallaan, että jos yksi infektiolääkäri esimerkiksi tekee osapäiväisesti tätä, niin tähän voi laittaa sen osuuden. Eli jos mä niin esimerkiksi mielelläni sen lailla, että joku infektiolääkäri tekee tavallaan näitä mikrobilääkkeiden käyttöohjeita tai tämän tyyppistä hommaa enemmän, niin tavallaan niin kuin sanottu, niin se voitaisiin tavallaan laittaa. Ja sitten periaatteessa meillähän on infektiolääkäreitä, jotka tekee hyvinkin tiivistä yhteistyötä esimerkiksi niin kuin hematologisten potilaiden tiimoilta tai teho-osastolla, jossa käydään niin kuin lähes päivittäin periaatteessa. Mutta todella niin kuin yksittäiset konsultaatiot ei, mutta tämmöinen tiivis yhteistyö. Ja sitten siitä se osa-aika, mikä siihen menee, se ei ole se, kukaan ei tee sitä päätoimisesti. Mutta miten sä erotat sen sitten toi koko päivä toimisiin infektiolääkäreitä? Että konsulttihan nimenomaan tekee tuota koko ajan, että ruvetaanko pilkkomaan sitten arvioida, että konsultti kirjoittaa ohjeita tämän osa-ajasta päivästä ja tämän se antaa ohjeita. Että tuohonhan ne tulee käytännössä kaikki konsultit sitten. Tohon. No, niin kuin sanottu, niin mä koitin tässä nyt tavallaan sitä avata sulle, että se, kun mä muistan nyt Meilahden ajoilta, niin periaatteessa tavallaan nämä yksittäiset erikoisalakonsultaatiot ei, mutta tavallaan meillähän ainakin aikanaan oli periaatteessa näitä konsultteja, jotka tekee jollain alueella hyvinkin tiiviisti yhteistyötä, niin tavallaan ohjeistaa tavallaan mikrobilääkkeiden käyttöä siellä yksikössä. Että tavallaan niin kuin ei näitä yksittäisiä konsultaatioita, vaan lähes päivittäin näitä käyntejä. Että siitä työajasta saattaa olla osa, näin mä miellän, korkeintaan. Tämä on kai, jos onko tämä vastaus. No, mutta se tulee osin tosiaan tuossa meidän harjoituksessa vielä esille, tämä sama pulo, mutta tämä on todella niin kuin sanottu, niin tämä on hankala kohta. Ja se voi siis olla paras arvio siitä, ei se tarvitse olla mikään eksakti luku, mutta... Mutta jos se on vaikeaa, niin sittenhän se jää. Ja sitten jos me vielä katsotaan hoitohenkilökuntaa, niin mä ymmärrän täysin tämän, että nämä kokopäiväiset koko sairaalassa on todella hankala ja työllä saada, jos sitä ei saada kerättyä osastoittain osastohoitajalta, niin sitten tässähän on se vaihtoehto, että täyttää sen vain tämän teho-osastojen osalta esimerkiksi. Että ihan tosiaan, niin miten tämä tieto saadaan, että... Niin kuin sanottu, niin onko tässä muita semmoisia epäselviä kohtia? Nämä osahan on teille tuttuja, näitä difficile veriviljelyasioita on kysytty periaatteessa aikaisemmin, samoin tätä eristystila-asiaa, ja silloin ainakaan mun käsityksen mukaan se ei ole aiheuttanut hämmennystä. Samoin tätä infektiolääkäri-hygieniahoitaja-asiaa, niin se on osin tuttua, ja varmaan kerrataan sitten tuossa harjoituksen yhteydessä. Eli nyt oli kysymys vielä. Mä oon Irene Lehto, hygieniahoitaja Suusoon sairaalasta. Olisin kysynyt just noista veriviljelyistä, että haetaanko niitä sitä kokonaismäärää vai kuinka monelta potilaalta se on otettu. Yleensähän se on tuplaten.
Ei potilaittaa, vaan tutkimuspyynnöt. Se on tätä siellä määritelmissäkin sanottu. Se on todella niin kuin, ei pullot, eikä potilaat, vaan ne tutkimuspyynnöt. Eli vielä tuohon mikrobilääkeohjaukseen, että tuleeko siihen osastofarmaseuttien työpanos? Jos he todella osallistuvat aktiivisesti siihen mikrobilääkkeiden käyttöön, niin kyllä. Mutta sehän on hyvin harvinaista periaatteessa Suomessa. Ja todella niin kuin sanottu, niin muissa maissa on näitä nimenomaan tämmöisiä farmaseutteja, jotka todella niin kuin tekee potilastyötä ja meillä vähemmän. Et sen takia tämä kysymys on otettu mukaan tähän. Ja todella niin kuin sanottu, niin meillä saattaa olla, että infektiolääkärit tekee tätä osin työssä. Onko? Ja etäyhteydellä seuraajat voivat lähettää tähän tekstiviestillä kysymyksiä, mikäli niitä tulee päivän aikana, niin niitä luetaan kyllä sieltä sitten ja vastataan myös tässä esitysten aikana. Numero löytyy sieltä sähköpostista, jonka olette saaneet, eli mihin on pyydetty laittaa niitä kysymyksiä. Jatketaan eteenpäin, eli kakkossivu. Ja kakkossivu löytyy käsikirjasta sivuilta 10-11. Ja tässähän näitä tietoja, mitä tututusti jo ollaan tuossa aiemmin kerätty. Eli nämä on niitä vastaavia asioita, joita viime vuoden resurssikyselyssä koskien vuotta 2014 ollaan kysytty, eli näitä tietyllä tavalla päivitetään siihen resurssikyselyn tietokantaan, eli mielellään sitten otetaan niitä tietoja kans tänne. Tässä seurantaan, infektioiden torjuntaan seurantaa osallistumisesta ajateltiin, että teidän helpottaaksenne vähän laittaa muutamia kohteita tuonne, eli mikrobilääkeresistenssiin, seurantoihin, FIREeseen ja ERSNETiin osallistuminen lasketaan tähän kuuluvaksi, ja periaatteessa kaikki suurimmat akuuttisairaalat osallistuvatkin tähän, ja oikeastaan labrat. Mikrobiologian laboratoriot osallistuvat tähän. Ja muu mikä osioon voidaan laittaa Siron veriviljely positiiviset infektiot, että mikäli niiden seurantaa osallistuu. Ja muutenhan noi on näitä kansallisia tai alueellisia seurantaverkostoihin osallistumisia. Siro on yksi näistä helpoiten otettavista sieltä. Ja tässä mikrobiologinen diagnostinen kapasiteetti, niin haluaisin painottaa, että tehdä ja saada vastauksia. Eli onko lauantaina, sunnuntaina vai mahdollisesti molempina päivinä näihin kliinisiin testeihin sekä seulontatesteihin mahdollisuus saada näitä vastauksia. Tämä toinen puolisko tässä sivusta on samantyyppinen kuin viime vuoden resurssikyselyssä, ja tässä niin kuin selkeästi ollaan nytten teho-osastot ja koko sairaala erikseen. Eli niissä sairaaloissa, joissa ei ole teho-osastoa, täyttää vain tuon alaosan koko sairaalan osan. Ja tässä kun käydään näitä multimodaalisia strategioita lävitse, niin niitä käydään näistä keuhkokuumeen, veriviljelyn positiivisten infektioiden ja leikkausalueen infektioiden osalta. Ja tämä multimodaalinen strategia, niin vielä painottaisin sitä, että se on vähintään yhdellä sairaalan osastoista ja interventio, joka tähtää käytäntöjen kehittämiseen ja koulutukseen useilla eri tasoilla. Ja se, että kun henkilökunnalla järjestetään yksinkertaisia koulutussessioita, kuten perehdytystilaisuudet tai ohjeistusten päivittämiset, tavoitteiden asettamit, ne ei ole sitten multimodaalisia strategioita. Eli näillehän selkeästi tähdätään vähän isompiin toimintoihin. Ja leikkausalueen infektioista vielä, ne haluaisin muistuttaa, että pelkästään tiettyyn leikkaustyyppiin voi olla oma ohjeistus, jolloin tähän merkataan se kyllä, vaikka sitten se ei olisikaan kaikkia kattava, mutta näitä halutaan selvittää, että miten on.
Mikrobilääkekäytön ohjauksesta haluaisin muistuttaa, että se on koordinoitua ohjelmaa, joka toimeenpanee interventioita mikrobilääkkeiden asianmukaisen käytön varmistamiseksi. Ja virtsat ja infektiot koskee lähinnä näitä katetreihin koskevaa ohjeistusta, että se ei tarvitse olla semmoinen isompi kokonaisuus, vaan myös katetin käyttöön liittyvä ohjeistus huomioidaan. No, mitä nämä toiminnot sitten on? Niin toiminnot, mitä on nämä multimodaaliset strategiat, niin on ohjeistusta, nämä care bundlet, nämä nippuhoidot, koulutukset ja tarkistuslistat. No, nämä nyt on ehkä ne kaikista yleisimmät muodot, mitä on sairaaloilla käytössä, ja nämä harvinaisemmat on nämä kolme jälkimmäistä. Ja tästä auditoinnista haluaisin muistuttaa, että auditointi on yleensä ulkopuolisen henkilön suorittamaa. Ja seurantaan sitten, että minkälaista erityistä jaksottaista jatkuvaa seurantaa teillä paikallisesti on. Mutta se, että pelkästään osallistutaan seurantoverkostoihin, niin ei lasketa tähän. Ja palaute on sitten sitä seurantaa ja auditointitulosten antoa henkilökunnalle. Ja silloin resurssikyselyn mukaan, niin tämähän on tätä vähän harvinaisempaa toimintaa, mutta mielenkiintoista kuitenkin. Tähän pidetään taas pieni kyselytauko ennen kuin siirrytään seuraavaan lomakkeeseen. Eli onko näiden tiimoilta kysymyksiä? Eli puhutaan nyt tästä sairaalalomakkeesta kakkonen. Nyt on aika sillai samoja asioita kuin viimeksi, että viimeksikin kysyttiin se resurssikyselyssä, että että siinä mielessä tuttuja, että ehkä toi on, niin kuin tuossa äsken tuli ilmi, toi mikrobilääkärin käytön, sen lääkärin työpanos ja samoin tässäkin tämä tämmöinen multimodaalistrategia, niin se nyt ehkä se on se kimurantein, mutta että sillä todella niin kuin ajetaan takaa tuommoista, tosiaan niin kuin sanottu, niin aika monimuotoista toimintaa ja ohjeet pitäisi olla kirjallisena, että onko... taitaa olla selvää. Ja todella auditointi tarkoittaa tosiaan, niin kuin sanottu, niin ulkopuolisen henkilön arviota, että se ei ole sitten tosiaan hygieniahoitaja, joka niin kuin tavallaan vastaa sitä käytännön torjuntatyön organisoimisesta, vaan se on tosiaan niin kuin ulkopuolinen. Sen ei välttämättä ole sairaalan ulkopuolinen, mutta se niin toki tiimin ulkopuolinen. Onko vielä? Ja jos ei todella, niin kuin sanottu, niin ole teho-osastoja, niin silloinhan riittää periaatteessa, että täyttää tuon alaosion koko sairaalasta. Mutta taitaa olla joka paikassa jonkinlaisia tehopaikkoja. Mennäänkö sitten eteenpäin? Ole hyvä. Eli sairaalatietojen viimeinen sivu, kolmos sivu, ja se löytyy käsikirjasta 11-12. Ja tässä jo heti haluan muistuttaa ja kiinnittää huomiota siihen, että on käytössä se osastolomake, jota ei lähetetä tänne THL:ään. Ja tässä kerätään niitä tietoja, mitä tässä sivulla kolme erityisesti halutaan, että tätä hyväksikäyttäen kannattaa saada koottua ne tiedot, koska kaikkia tietoja ei ole sairaalan tasolla käytössä. Eli osastojen kauttakin te saatte käytettyä sitten näitä tiedonkeruuta. Ja ensimmäiseksi, kun lähdetään näitä potilasvuoteiden välittömässä läheisyydessä olevia käsihuudeannostelijoita, niin se tulisi olla käden ulottuvilla. Eli ilman, että siitä potilaan lähialueelta siirrytään. Ja vaikka sitten tämä käsihuudeannostelija olisi tutkimuspäivänä tyhjä, niin se lasketaan mukaan, koska sehän voidaan sitten tutkimusajankohdan jälkeen täyttää ja olla käyttökelpoinen. Että tämmöinen vanha periaatesääntö on ollut noin metrin etäisyydeltä, eli semmoinen, että ilman kävelemistä saa sitä käsihuhdetta otettua. Tämä arvio näistä potilasvuoteiden lukumäärästä, niin tämä on myös semmoinen, että mitä mä suositan, että osastolla kun kerää tätä tietoa, niin ehkä se osastohenkilökunta itsessään tietää sen paljon paremmin kuin, että sitten hygieniahoitaja käy jo kaikisen potilashuoneen läpi ja laskee niitä, että muutenhan me tehdään vielä seuraavana vuonna tätä prevalenssitutkimusta.
Tässä on myös nämä potilashuoneiden lukumäärät sairaalassa ja yhden hengen potilashuoneiden lukumäärä sairaalassa. Ja muistattehan, että siellä ensimmäisellä sivulla, sairaalatietojen ensimmäisellä sivulla on kysytty se ilmaeristys huoneiden lukumäärä, jolloin sitä tietoa voidaan käyttää. Ja sitten tässä on näitä eristystiloja, WC- ja suihkulavarustettuja, eli tällä kartoitetaan, vaikka ne ovat eri sivuilla, niin näitä samoja asioita. Ja sitten tämä viimeinen asia tästä osiosta liittyykin näihin vuodepaikkoihin, eli mitkä ovat käytössä silloin keskiyöllä tutkimuspäivänä. Esimerkiksi jos henkilökunnan määrän tai sairaspoissaolon takia osa vuodepaikoista on suljettuna tai että joku muu syy, että minkä takia on suljettuna, niin silloin se on, otetaan pois. Ja tämäkin on arvio, että ei ketään hygieniahoitaja mene kello 00.01 laskemaan vuoteita sieltä osastojen kautta. Tai tämä on ihan mielenkiintoinen Iltalehden Iltasanomien otsikkoluvassa. Joo. Jos me käydään vielä se alaosa läpi ennen kuin mennään kysymyksiin, tuossa on muuten sinulle jo tutustuttavaksi yksi kysymys. Eli siellä alaosassa sitten kysytään tätä, että kuljettavatko sairaalan hoitotyöntekijät käsihuhdeannostelijoita mukanaan esimerkiksi taskuissa, niin tähän sitten vastataan, että tässähän ei ole selkeästi mitään suositusta sille toiminnalle, vaan että puhtaasti vastataan niin kysymyksiin, mitä toiminta edellyttää. Ja tällä me päästään vielä tähän osastolomakkeeseen, ja tätä mä haluaisin muistuttaa ja panostaa siihen, että kun kerätään sairaalan sairaanhoitajien ja hoitohenkilökunnan määrää, niin sieltä osastohoitajilta ja tätä osastolomaketta näitä huomioita apuna voi käyttää siinä. Sama koskee myös ne vuodepaikkojen lukumäärät, eli sillä tavalla, miten te saatte sen tiedon parhaiten, niin koordinoikaa ja järjestäkää se. Sitten kysymyksiä. Joo, mä olis ihan vaan pieni lisä, että oikeastaan teille kysymys nyt osallistujille, että eikö tämä ole semmoinen osio, tämä osastolomake, niin että yhdyshenkilöt voisivat olla aika hyviäkin tässä niin kuin apuna, niin mä näkisin ainakin, että heitä voisi käyttää tässä varmaan muussakin tehtävissä, mutta ainakin tässä. Ja jos mä itse sairaalassa työskentelisin, niin kyllä mä näistä samoista tiedoista olisin koko sairaalassa kiinnostunut, että onko niitä koska kartoitettu näin yksityiskohtaisesti, että voi niin kuin miettiä. Eli onko kysymyksiä? Ole hyvä. Eli Anne-Mari Kartotyksistä. Mä mietin, että voiko tähän lisätä vielä sen ilmaeristystilakysymyksen, jotta sen osaston yhdyshenkilöt voisi sitten kerätä, niin saisi suoraan sinne tiedon. Joo, eli tänne huomioita osioihin te voitte laittaa ihan mitä tietoja te itse vain haluatte kerätä, koska tämä jää teille, tämä on teidän työkalunne. Mutta te ette tee tähän listaan enää semmoista ylimääräistä saraketta. Okei, laittakaa asia selvä. Joo. Sitten mä kysyn, meillä yksissä on sellainen erikoinen asia. Meillä on vähän niin kuin yhden hengen huoneet varustettu kaksipaikkaisesti ja niitä monesti käytetään. Niin tähän kuitenkin vain halutaan ne viralliset yhden hengen potilashuoneet kohkö. Kyllä. Joo. Yksi henkilö per huone. Jeps, hyvä. Eli onko vielä? Ennen kuin, täällä oli tosiaan muitakin kysymyksiä etäkatsojilta, mutta mä olisin vielä mennyt siihen rajausasiaan, että tutkitut osastot koko sairaalat, että onko täällä kuka, joka viimeksi osallistui ja olisi tehnyt jotain rajauksia, että ei olisi ottanut kaikkia. Mulla on mielikuva, että suurin osa sairaalasta loppujen lopuksi otti kaikki osastot mukaan. Kirsi, ole hyvä. Että HYKSissä mun käsittääkseni ei psykiatrisia osastoja varmaan missään otettu. Nehän on aika isoja yksiköitä, jos tulisi vain hoitopäiviä, mutta ei infektioita, että niitä ei ole. Mut nehän on tosiaan niin kuin sanottu, niin se on akuuttisairaalan niin kuin akuutti psykiatriaosasto voi tulla, yksittäinen osasto voi tulla mukaan, mutta ei varmaan välttämättä niin kuin tavallaan koko psykiatrisia sairaaloita. Että tässä on tavallaan, että se on niin kuin mahdollista ottaa mukaan, jos on osa sitä akuuttisairaalaa, jos haluaa. Tässä on nyt oikeastaan se ainoa pulma, niin on, kun niitä rajauksia tekee, niin se pitää huomioida sitten näissä, että tuleeko nämä tiedot niin kuin koko sairaalasta vai sitten vain tutkituista. Ja mä en tiedä, itse mä jollain lailla niin kuin
mielen, että se on niin kuin helpompi, että ottaa kaikki mukaan. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä psykiatria on kyllä niin kuin varmaan tässä poikkeus, että jos sitten tulee turhaa työtä yksiköistä, joissa sitten todella ei ole infektioita, mutta todella se pitää ottaa huomioon sitten näissä, kun katsotaan näitä hoitojaksoja ja vuodepaikkoja ja sitten näitä veribillyjä, difficile tutkimuksia, mutta eihän niitä sieltä pyydetä. Mutta että, niin kuin sanottu, niin tämä on vähän semmoinen niin kuin pulma-asia, että yksinkertaisempi on varmaan ottaa kaikki osastot, koska silloin ei tarvitse kerätä kuin, niin kuin yhdet tiedot, mutta niin kuin sanottu, niin tämä on ainoa tämä psykiatria, joka tässä vähän varmaan kummittelee kaikissa, joka paikassa, että miten sen rajauksen suhteen tekee. Mutta sen saa ottaa mukaan, jos se on yksittäinen akuutti psykiatrinen osasto, että niin kuin yksinkertaisuuden vuoksi. Annella on kommentti. Et meillä Lahdessa silloin jätettiin kanssa psykiatria pois, niin kuin nyt tässä on tullut esille, niin kuin suositus oli. Ja sitten tämmöinen hengityshalvauspotilaiden kotihoitoyksikkö, joka oli juuri siirtymässä sinne, eli siellä ei ollut niin kuin vakiintunutta toimintaa, niin tätä ei otettu. Joo, että tosiaan niin kuin sanottu, niin sairaala saa itse tehdä nämä rajaukset, että tässä on ihan niin kuin vapaat kädet, että ei ole mitään sääntöjä, mutta että se pitää vain ottaa huomioon tuossa tiedon keruussa, kun noita taustatietoja ja sairaalalomakkeita tavallaan täyttää, että se on, siinä on ihan vapaat kädet, että jos teitä ei niin kuin tavallaan, se aiheuttaa niin kuin turhaa lisätyötä, että ei koe sitä niin kuin mielekkääksi, niin sen saa tehdä, mutta tänne oli nyt vaan laitettu niin kuin mukaan, että saa ottaa sen akuuttipsykiatrisen osaston, jos haluaa, mutta se ei tarkoita sitä, että sitä pitää ottaa. Ja sitten etäyhteydellä tulevaan kysymykseen, eli Keski-Suomen keskussairaala kysyy varmistusta vielä tutkimukseen kuuluvista potilaista. Voi vastata. Katsotaanko kuuluvaksi tutkimukseen, jos tutkimushetkellä on vielä osastolla, mutta kotiutuu myöhemmin samana päivänä, vai poistetaanko tutkimuksesta riippumatta kotiutus- ja tutkimusajankohdasta? Siinä voisi ottaa sen slaidin esille. Mutta todella niin kuin sanottu, niin jos potilas on vielä siellä paikan päällä, niin se tulee mukaan tutkimukseen. Mutta tosiaan jos potilas on tosiaan jo kotiutettu tutkimushetkellä, niin sitten ei tule. Niin tulee mukaan, jos potilas on vielä paikalla, vaikka kotiutusta suunnitellaan. Mutta todella niin kuin sanottu, niin jos sitten tutkimushetkellä potilas on jo lähtenyt kotiin tai jo siirtynyt periaatteessa toiselle osastolle, niin sitten ei tarvitse sen perässä juosta. Mutta niiden perässä juosta, jotka on periaatteessa niin kuin sanottu, niin niissä tutkimuksissa tai toimenpiteissä niin kuin vaan tilapäisesti ja palaa osastolle, niin niitä mennään niin kuin jälkeenpäin katsomaan. Mutta näiden perässä ei tarvitse toiselle osastolle juosta tai sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin kotiin tai toiseen sairaalaan. Eli tässä kuviossa tämä kolmas vaihtoehto liittyy tähän näin tutkimukseen, mitä he justiinsa kysyttiin. Ei. Hän sanoi, että lähtee vasta sen jälkeen kotiin. Tutkimushetken jälkeen. Niin, eli jos on vielä paikalla, niin tulee mukaan. Joo. Meillä on tämmöinen trio täällä. Eli mennään näihin tehtäviin, että tässä tosiaan näihin kimurattiin kysymyksiin, mitä tuossa jo tuli aikaisemmin esille, niin koitetaan vähän etsiä vastauksia tämän ennakkotehtävän kautta.